Meillä on jokaiselle teille pieni video. Jos sen katsominen tuntuu pahalta, niin voi laittaa silmät kiinni, mutta luurit on pidettävä päässä. Siinä ei kauaa ketun nokka tuhissu. Ei mua haittaa, että Sammi on siellä nukkunut neljän tytön välissä ja puristellut kaikkia tissejä. Miltä se tuntuu, kun omalla naisella on vieraan miehen genitaalit suussa? Jos ei tule ihan kauhean hyvin juttu, niin miksi kiivetä katolle paikkaan, missä ei ole kameroita? No mitä vittua sun, mitä sit polettaa? Siellä on kalu nähty nyt koko komeudessaan, miltä se näyttää. Ihan peruskalu. Eve on tullut tänne oikeesti sen viettelyksen testauttamaan ja jos 10 sekuntia joku mimmi istuu vähän liian lähellä, niin syökset karkuun. Ei. Ihmeellistä käpälöintiä ja kopelointia. Sä kerroit viimeksi, että vieraassa Tuusulassa on käyty. Mua jopa vähän ihmetytti, että sieltä ei tullut Samin suunnalta yhtään roustausta. Elias puhuu susta tosi vähän, ja se vähän mitä puhuu, niin aika dissaavaan ja ylimieliseen sävyyn. Ei tästä helppo reissu tuo. Se kundi ei kykene samoihin asioihin, se kundi ei ole Jumala. Sinäkö oot? Jos hän kohtelee sua kuin kuningatarta ja kukkaa kämmenellä, niin millä hän selittää taitavana puhujana sen, että ensimmäinen ilta päättyy kuitenkin vieraan naisen kanssa yhteiseen huoneeseen? En treffi-ilmoitukseen välttämättä laittaisi tota videota liitteeksi. Kuinka kova panomies se Sammi oikein on? Hän tuossa murehti ejakuloimattomuuttaan, että ja vähän oli itsekin huolissa, että miten se aikanaan sitten räjähtää, kun räjähtää. Se on kiva, että pääsee täällä sitten koskettelemaan tyttöjä, niin sitten mun ei tarvitse kotona niin paljon panna. Mun mielestä toi kuulostaa aika huolestuttavalta. Aika vahva avaus. Ja sieltä on tullut aika vahvaa viestiä toiselta puolelta, että se ei jättänyt ihan hirveästi tulkinnanvaraa. Jos mun nainen sanoi satojen tuhansien televisiokatsojien edessä, että tää tuntuu ihan lomalta, kun ei tarvi panna sua. Se olisi ehkä pahinta, mitä voisi kuulla. Sä oot sanonut, että sä saat naisen tulemaan jopa 20 kertaa tunnissa. Kerro se salaisuus. Jos nyt avautuisi se mahdollisuus esittää Eliakselle joku kysymys, niin mitä sä kysyisit? Mä kysyisin, että onko sillä joku hätä. Että onko hällä joku hätä? Näyttääks toi siltä, että hällä olisi joku hätä? Joko sä alat ymmärtää, mihin sä oot tullut? Kyllä. Tää on Temptation Island. Sitä tää vittu on.